Moro! Mä ja mä halusin kommentoida nopsaan parhaillaankin käynnissä olevaa puoliväliriihtä tai pikemminkin sitä vuosituhannen silmänkääntötemppua, jonka tämä hallitus on nyt tekemässä näiden työllisyystoimien suhteen. Nimittäin! Jo viime viikolla alkoi tihkua tietoja siitä, että, että hallituksessa on imastut tämmöinen ammattiyhdistysliikkeeltä heitetty täky niin sanotusta hystereesistä. Ja, ja tuota, pähkinänkuoressa se tarkoittaa sitä, että jos valtion tukitoimilla ja tukirahalla ei tueta elinkeinoelämää, niin sitten meidän ä, työllisyysaste jää pysyvästi ä, matalammalle tasolle kun se olisi ilman niitä tukia jäänyt. Ja tämmöisenä tämä hystereisi on tietenkin aivan naurettava silmänkääntötemppu, koska se on vähän samanlaista logiikkaa, kuin mä sanoisin, että mä aion laihuttaa, mutta sitten mä en oikeasti vaan mä syön vaan kymmenen suklaapatukan asemasta viisi suklaapatukkaa. Ja sitten mä totean, että no mä oon nyt laihuttanut sen viien suklaapatukan verran. Eihän tätä matematiikkaa tällä tavalla missään nimessä voi hyväksyä käytettäväksi. Tästä esimerkiksi. Mastriidin Heikki Pursiainen kirjoitti aivan oivaltavan artikkelin, mutta mut pointtina tässä nyt on se, että näitä juttuja alkoi kuulua jo viime viikolla, niin Iltalehti kuin tuota Helsingin Sanomatkin kirjoitti ihan samasta asiasta, että, nyt jauhetaan hallituksessa tästä hystereisistä ja etitään siitä pakokeinoa tekemättä jääneiden työllisyystoimien alta. Ja kuinka ollakaan, nyt kun tuota kehysrihi alkoi ja, ja tuota, ne ajautuneet neuvottelut aika nopeasti umpikujaan, niin nyt ollaan sitten tuota, hallituksessa, puhutaan tästä hystereisestä ja, ja ehkä niin karmeinta tässä on se, että meillä on vakiintunut tapa laskea työllisyystoimia. Valtiovarainministeriöllä on tietty simulointimalli, jota on käytetty pitkään, ja jota yleisesti ottaen pidetään jonkinlaisena benchmarkkina siitä, että minkälainen vaikutus milläkin työllisyystoimella on. Mutta nyt kun, kun tuota vasemmistohallitus keksi tämän hystereesin ammattiyhdistysliikkeen tukemana, niin nyt sitten ollaan käytännössä heittämässä tämä vakiintunut simulointimalli ja laskentamalli roskiin, ja, ja tota, jopa pääministeri Marin uumoilee, että, että uusista työpaikoista, joita hän nyt esittää, niin vain murto-osa, pieni osa, noin 5000, niin syntyisi valtiovarainministeriön vahvistamien laskelmien pohjalta. Eli nyt kun ö, tämä hallitus ei ole saanut työllisyystoimia kunnolla aikaiseksi, ei ole saanut rakenneuudistuksia tehtyä, niin ei muutetakaan toimintatapaa, ei tehdäkään uusia päätöksiä, vaan muutetaan matematiikkaa, jotta saataisiin tämä hallituksen saamaton toiminta jotenkin istumaan niihin täysin ö, niinku epärealistisiin tavoitteisiin, joita tämä tota, hallitus on itselleen antanut. Viimeksi kun käytiin budjettiriihtä, niin nostettiin työllisyystavoite 60 000 80 000, mutta siirrettiin se takaraja 10 vuoden päähän. Kun se aikaisemmin oli tämän hallituskauden loppu. No nyt nokitetaan taas, nyt se on jo 100 000. Mutta jälleen kerran, niin nyt ollaan sitten luopumassa siitä vakiintuneesta matematiikasta. Ja tämän saman jutun vahvisti niin että jälleen kerran iltalehti kuin, kuin tuota, Helsingin sanomatkin. Ja, ja tuota, täällä myös Helsingin sanomassa todeta, että tätä SDPn kompromissiesitystä, joka nyt on annettu tuolla, niin ei voi verrata hallituksen aiemmin päättämien työllisyystoimiin, kuten eläkeputken poiston vaikutuksia, sillä aiemmat arviot on olleet valtiovarainministeriön tekemiä tai hyväksymiä. Eli nyt ollaan muuttamassa matematiikkaa. Kun todellisuus ei sovi omaan raamiin, niin, niin todellisuuden täytyy muuttua, eikä, eikä suinkaan ilmeisesti äh, tata, hallituksen äh, omien toimien. No tästä on puhuttu jo aikaisemminkin. Jo maaliskuussa SDP varapuheenjohtaja Matias Mäkynä oli Maria Sannika ohjelmassa ja silloin puhuttiin työllisyystoimista. Katsotaanpa mitä Matias oli silloin tästä matematiikasta mieltä. Talouspolitiikan arviointineuvoston puheenjohtaja, jota haastateltiin tätä ohjelmaa varten, niin hän sanoi, että toteutettavia toimenpiteitä on koko ajan lykätty. Oletko eri mieltä? No en varsinaisesti ehkä ole eri mieltä. Kyllä, kyllä me on siirretty tätä nyt koronan takia tätä aikajanaa eteenpäin ja keskitytty toisaalta myös viimeinen vuosi siihen, että päästään tästä yli. Että nämä 80 000, niissähän on kysymys näistä rakenteellisista uudistuksista ja rakenteellisista uusista työpaikoista, kun taas sit nyt korona-aikana on jouduttu keskittyä tähän suhdanteeseen, ja että työpaikat säilyy, että meillä yritykset on pystyssä, ja nämä pitää tietysti erottaa toisistaan. Eli tuolla maaliskuussa SDP-varapuheenjohtaja Matias Mäkynä oli sitä mieltä, että elvytystoimien ja työllisyystoimien tuomat lisätyöpaikat tai tuomat työpaikat yleisesti ottaen on pidettävä erillään. Mutta mikäpä on äänikellossa nyt, kun, kun tuota, muutama päivä sitten Mäkystä haastateltiin Hesariin, Marko Junkkarin toimesta. Niin silloinpa Mäkynen sanoikin, että tietysti nämä, pitäisi nämä elvytystoimet ja, ja tuota, työllisyystoimet, niin nämä pitäisi laskea yhteen. Ja, ja hänkin epäilee, että ei, ei, näitä hyväksytä, kun valtiovarainministeriö ä, ei hyväksy tämmöistä ä, laskentatapaa. Ja eikä tietenkään, ei pidäkään hyväksyä, koska tämä on aivan eri laskentatapa kuin mitä tähän asti on käytetty. Ja, ja tämä, tämä Paljolti tämä hallituksen ahdinko liittyy nyt siihen, että he itse ulkoisti työllisyystoimien tekemisen kolmikantaisille työryhmille ja kerta toisensa jälkeen näistä työryhmistä on tullut käytännössä pyöree nolla ulos, koska ei tämä meidän vanhakantainen kolmikanta pysty päättämään yhtään mistään. Kaikki ne on jumittunut niin kauas tuonne 70-luvulle, että mitään ei saada aikaiseksi. Mutta hallitus kantaa kuitenkin vastuun. Hallituksella on vastuu työllisyystoimista. Ja, ja näiden työllisyystoimien laskennassa on aikaisemminkin yritetty silmänkääntötemppuja. Hallitus itse tykkää puhua, että nyt on tehty noin 31-36 000 työpaikkaa tuovat työmarkkinauudistukset tai, tai työllisyys. Toimet, Mutta tosiasia on se, että ei olla lähelläkään. Tällä hetkellä ollaan vasta noin miinus neljässä tuhannessa viiva plus kuudessa tuhannessa. Ja jos lasketaan mukaan kaikki, mistä ei ole vielä edes hallituksen esitystä, kaikki niin sanotusti aiotut toimet, niin silloinkin ollaan parhaimmillaan vain 25 tuhannessa. Ja jos nyt tavoite on 100 000, niin sitä voi jokainen laskea, että paljonko ollaan perässä. Ja hallitus kauttaa enää kaksi vuotta jäljellä. Ja tästä kun mennään vuosi eteenpäin, niin vuoden aikana voidaan tehdä vielä jotakin, mutta seuraava vuosi on sitten jo vaalivuosi, jolloin perinteisesti alkaa sitten, sitten tota menonlisäyskarkelot ja, ja tota jakovara karkelot. jakovarakarkelot. Mutta mä muistutan vielä. Hallituksella ei ole sellaista optiota, että se voi silmänkääntötempulla tempulla luista näistä työllisyystoimista. Ei, nämä graafit, joissa osoitetaan, kuinka suomalainen PKT jää verokimasta jälkeen kuinka meidän työttömyysaste on, on tuota, muita verokimaita korkeampia ja työllisyysaste heikompi, niin, niin nämä ei muutu miksikään, huolimatta siitä, että miten Marinin hallitus vääntelee tätä matematiikkaa. Vaan nämä tosiasiat pysyvät, huolimatta siitä, että et, tuota, vaikkapa äänestäjät. Et, Sattuskin uskomaan nämä, nämä tota, hallituksen silmänkääntö temput. Mutta mulla ei tämän enempää. Mä toivon vaan, että älkää nyt Jumalauta menkö halpaan. Nyt tilanne on se, että hallitus on muuttamassa vakiintuneeksi muodostuneita käytäntöjä, valtiovarainministeriön matematiikkaa, jotta se saisi uskoteltua teille, että se on oikeasti tehnyt jotain, vaikka todellisuudessa ne ei ole tehnyt lähellekään sitä, mitä ovat luvanneet. Olkaa tarkkana, nyt on kuntavaalit tulossa ja, ja poliitikot lupaa teille ummet ja lammet ja valehtelee teille silmät ja suut täyteen, jos te et ole tarkkoina. Joten olkaa valppaina. Mutta mulla ei tällä kertaa tämä enempää, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!